200 metrin etäisyydellä on ollut ja sijainnut tämä kuuluisan Leipurin Järvisen leipomo, myöskin silloin 1900-luvun alkupuolella. Leipomo oli erittäin kuuluisa esimerkiksi sokerikorpuistaan, ja näitä nyt sitten myöskin vietiin suurella pärevasulla esimerkiksi Tampereelle myytäväksi, ja ne kuljetettiin tällä Ylisen linja-autoliikenteen aamuvuorolla Tamperetta kohti. Ja sitten täällä museollamme on heidän näitä kakkujen vatkauskulhoja tässä näytillä. Ja samoin heillä oli myöskin karamellia siellä tekeillä leipomossaan, niin karamelliprässi ja muuta rekvisiittaa, mitä on sen aikaisissa leivontatouhuissa tarvittu, ja ne on tällä yhdellä pöydällä tässä nähtävissä.